varsinkin uskovan ihmisen elämässä, jossa varmasti ennemmin tai myöhemmin tulee tarvetta vieraille. Mika Piiparinen on tehnyt kauniin laulun, joka sai nimekseen Itku muurilla kohtasin Herran. Ei tuttua aika monille teistä. Ja ajattelin sen tähän alkuun soittaa teille. En tiedä kuinka moni teistä tunsi noin pinnallisemmin tai vähän syvällisemmin edesmennyttä Evijärven kirkkoherraa Olavi Kaukolaa, joka 70-luvulla toimi Evijärven kirkkoherrana. Körtti pappi joka myöskin paljon kirjoitti kirjoja. Yksi kirja jäi häneltä kesken, hän kuoli, ja hänen kuolemansa jälkeen sitten nuo, mitä hän siitä sai tehtyä, niin löytyi hänen pöytälaatikostaan. Ja Inga, hänen vaimonsa, sitten teki ne vielä kirjaksi Olavin jälkeen. Tälle kirjalle annettiin nimeksi Rukoilijat kutovat verkkomajaa. Ja ajattelin tervehtiä teitä yhdellä kappaleella tästä kirjasta. Tässä on mielestäni Olavi löytänyt rukouksesta jotakin hyvin syvällistä, jonka haluan meille jättää pohdiskeltavaksi. Hän kirjoittaa näin. Rakkaus on rakennusmestari, joka rakentaa rukouksista maailman pahuudelta suojaavan majan rakastamilleen ihmisille. Esirukouksen kehoitusta ei annettu aiheen. Rukoilijat kutovat verkkomajaa. Siinä on paljon aukkoja. Tuulet puhaltavat sen lävitse. Pahuuden voimat eivät jää majan ulkopuolelle, mutta ne eivät jää majaan asumaan. Rukouksen harvassakin verkkomajassa on jotakin suojaa siinä asuvalle. Jatkuva esirukous kutoo yhä tiheämpää ja paksumpaa suojamajaa kohteensa ympärille, kunnes ihminen ymmärtää, minä tarvitsen Jumalaa ja hänen armoaan. Rakkaus rakentaa suojaavaa linnoitusta niille, jotka jäävät tänne, kun rakastava ihminen lähtee jatkamaan matkaansa.
Varsinainen teksti, jonka ajattelin teille tänä iltana lukea, löytyy Luukkaan evankeliumista. Se 5. luvussa sanotaan tällä tavalla. Kun kansa tunkeutui hänen ympärilleen kuulemaan Jumalan sanaa, ja hän seisoi Genesaretin järven rannalla, niin hän näki järven rannassa 2 venhettä, mutta kalastajat olivat niistä lähteneet ja huuhtoivat verkkojaan. Niin hän astui toiseen niistä, joka oli Simonin, ja pyysi häntä viemään sen vähän matkaa maasta. Ja hän istui ja opetti kansaa veneestä. Mutta puhumasta lakattuaan hän sanoi Simonille, vie venhe syvälle ja heittäkää verkkonne apajille. Niin Simon vastasi ja sanoi hänelle, mestari, koko yön me olemme tehneet työtä, emmekä ole mitään saaneet, mutta sinun käskystä minä heitän verkon. Ja sen tehtyään he saivat kierretyksi suuren joukon kaloja ja heidän verkkonsa repeili. Niin he viittasivat toisessa venheessä oleville tovereilleen, että nämä tulisivat auttamaan heitä. Ja he tulivat, ja he täyttivät molemmat veneet niin, että ne olivat uppoamaisilla. Kun Simon Pietari sen näki, lankesi hän Jeesuksen polvien eteen ja sanoi, mene pois minun tyköäni, Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Sillä kalansaaliin tähden, jonka he olivat saaneet, oli hämmennys vallannut hänet ja kaikki ne, jotka olivat hänen kanssaan. Ja samoin myös Simonin kalastuskumppanit Jaakobin ja Johanneksen, Sebedeemuksen pojat. Mutta Jeesus sanoi Simonille, älä pelkää, tästä edes sinä saat saaliiksi ihmisiä. He veivät veneet maihin, jättivät kaikki ja seurasivat häntä. Tuo teksti, jonka teille tuossa luin, niin tämä on tuossa heinäkuun puolen välin tietämillä, on niin sanottu apostolien päivä. Tämä on yksi sen päivän teksteihin kuuluvia tekstejä. Mutta uskon, että tuo tekstin välittämä ajatus sopii varmasti pohdiskeltavaksi minä tahansa vuoden päivän. Ehkä juuri tänään on hyvä päivä miettiä, mitä Herran palveluksessa oleminen minun ja sinun kohdalla on merkinnyt. Tuossa evankeliumissa, jonka teille luin tuossa katkelmassa, Luukas on taltioinut kertomuksen Jeesuksen elämästä. Jeesus oli Genesaretin järven rannalla matkalla ja tapansa mukaan opetti siellä ihmisiä, niin kuin teki varmaan useita kertoja muulloinkin. Ja taas kerran, niin kuin varmasti monta kertaa muulloinkin, kansaa oli koolla varmasti enemmän kuin riittävästi. Ja kun tungosta oli, rannassa oli tyhjä vene, ei kun vene vesille, ja Jeesus opetti veneestä ja sai olla sillä tavalla ihmisten tönimiseltä rauhassa. Hyvä ja käyttökelpoinen tapa varmasti siinä tilanteessa. Jeesus puhuu aikansa, niin tuo tekstin kohta meille kertoo. Sitten hän sanoo, vois kai sanoa hieman oudoltakin kuulostavan käskyn. Hän sanoo Simonille, vie venen vesille ja heitä verkot apajille. Outoahan siinä oli tietysti se, että kalastajathan lähtee aamuyöstä kalastamaan, ja kun on aamun aika, niin silloin myydään kaloja, ei silloin kalasteta. Kaloja pitää silloin jo olla, jos niitä meinaa myydä. Outoa siinä tilanteessa oli myöskin se, että koko aamuyö oli oltu kalassa ja mitään ei ollut tullut.
Jo tuossa kohdassa näkyy Jeesuksen jumalisuus. Vaikka Simon oli ollut koko yön töissä, turhaan niin sanotusti, koska saalista ei ollut tullut, hän lähtee vielä kerran, kun Jeesus pyytää. Eikä se ollut hukkareissu, niin evankeliumi meille kertoo. Kaloja tulee paljon enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Niiden kanssa on suorastaan ongelmia. Niitä on enemmän kuin sopii yhteen veneeseen. Vaimoin 2 ne saadaan sieltä markkinoilta. Mene pois minun tyköäni, Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Se oli vilpittömän miehen varmasti vilpitön tunnustus. Näin ymmärrän, Simon tajusi Jeesuksessa jotakin enemmän kuin vain tavallisen opettajan. Ei kukaan tavallinen ihminen kykene tuohon. Simon ymmärsi, että Jeesuksessa oli jotakin pyhempää, jotakin suurempaa, jotakin sellaista, mihin ihmisen kyky ja tajunta ei piisaa eikä riitä. Jotakin sellaista, jonka edessä kuolevainen ihminen joutuu sanomaan, minä olen syntinen ihminen. Ja niin oli Simonin peli pelattu. Hänestä tuli Jeesuksen opetuslapsi. Se, mitä Jeesus teki Simonin elämässä, oli niin suurta ja vastaansanomatonta, ettei Simonista ollut vastustamaan Jeesusta. En tiedä, onko sinulle tuttu tuo Simonin tilanne. Oletko koskaan omassa elämässäsi ollut sellaisessa tilanteessa, jossa Jumalan pyhyyden tuntu on äkkiä ollut niin suuri, ettei ole jäänyt mitään muuta sanottavaa, kun minä olen syntinen ihminen, armahda minua. Lähtökohtaisesti tilanne on se, että Jumala on Jumala ja me olemme ihmisiä. Meillä on ihmisinä omat vajavaisuutemme, sen jokainen voi omalta kohdaltaan todeta, minkälaisia kelläkin. Kukaan ei siinä jaossa ole jäänyt paitsi. Ja aika usein Jumalalta menee paljon aikaa saada ihminen tajuamaan oma tilansa. Mutta uskokaa pois, joka kerta kun joku tajuaa olevansa syntinen, armoa tarvitseva ihminen, taivaassa ilmetaan. Jotkut nimittävät sitä uskoon tulemiseksi, toiset sanovat armon kirkastuneen. Ei sillä nimellä kai nyt ole niin suurta merkitystä. Pääasia on se, että jossakin elämänsä vaiheessa ihminen ymmärtää, että hän ei pääse omin avuin perille. Ei sitten vaikka kuinka yrittäisi. Synnin tunto on ihmisen elämässä siunattu asia. Sillä ilman synnin tuntoa ihminen ei tarvitse Jumalan armoa. Ja ilman Jumalan armoa ihminen ei pääse taivaaseen. Ei vaikka tekisi mitään. Olipa sinun ja minun paikkani Jeesuksen seuraajina mikä tahansa. Meillä kaikilla on ja tulee olla yksi yhteinen piirre.
Ja se on se, että me olemme syntisiä ihmisiä. Me tarvitsemme Jumalan armoa jokaisena elämämme päivänä. Ei meistä kukaan siitä mihinkään pääse. Tiedän, että on niitäkin saarnamiehiä, jotka yrittää muutakin vakuuttaa, mutta se on sitten aivan toinen juttu. Ei sillä asialla kristinuskon kanssa ole mitään tekemistä. Meillä on se etuoikeus, että Kristus mennessään Golgatan keskimmäiselle ristille ja ottaessaan kannettavakseen kaiken sen synnin, mitä me täällä ikinä teemme, sai aikaan sovituksen. Ja me saamme uskoa syntimme anteeksi aina iloon, vapauteen ja rauhaan asti Golgatalla vuotaneen veren takia. Jeesuksen varaan me uskallamme jäädä syntisinä, syntimme tuntevina ihmisinä, aina syntisistä suurimpanakin. Jeesuksen luota ei ajeta pois niitä, jotka eivät täytä mittaa. Eikä hänen luotaan myöskään ajeta pois niitä, joilta paukut loppuu aivan kokonaan kesken. Omalla uskollisuudellaan Jeesus antoi meille esikuvan, millaisia meidän hänen seuraajinaan tulee olla. Jeesus otti oman ristinsä sen, joka hänelle oli varattu. Hän otti ja kantoi sen ristin loppuun asti. Hänen seuraamisensa on sitä, että minä ja sinä joka aamu me suostumme siihen ristiin, joka on meille annettu, ja kannamme sen Jeesuksen jäljessä. Sillä paikalla, joka meille on Jeesuksen seuraajina varattu. Kenenkään toisen ristiä meidän ei tarvitse kantaa. Sillä ristillä on ihan oma kantajansa. Toisen paikalla uskollisuutta ei kysytä meille. Me saamme tänä iltahetkenä laskea kätemme Jeesuksen lävistettyyn käteen. Me saamme tarttua Jeesusta kädestä. Hän on luvannut kulkea meidän kanssamme, riippumatta täysin siitä, mitä elämä meidän eteemme tulee. Kristuksen kanssa me uskallamme kulkea tämän päivän, joka meille vielä annettiin. Kristuksen kanssa me uskallamme suunnata kohti huomista, sitä päivää, josta kukaan meistä ei ole vielä nähnyt. Kohti sitä päivää, joka annetaan niille, joille se hyväksi nähdään antaa. Ja Kristuksen kanssa, käsi Kristuksen kädessä, me uskallamme lähteä kerran myös sille viimeiselle matkalle, sille matkalle, josta kukaan ei ole tullut takaisin. Jeesus todistaa siellä Raamatun lehdillä, että hän menee taivaaseen tekemään sinne sijaa meitä varten. Taivaassa meillä on olemassa paikka odottamassa meitä. Se on sellainen koti, johon tulijaa odotetaan. Ne ihmiset, jotka tekee reissuhommia tai sellaisia töitä, että joutuu olemaan paljon pois kotoa. Sellaiset ihmiset tietää, kuinka suunnattoman hienoa on palata kotiin, kun jo mennessään tietää sen, että ne, jotka siellä on, niin ne odottaa tulijaa. Sellaiseen kotiin, jossa tulijaa odotetaan, sellaisen on siunattua tehdä matkaa. Amen.